Morjesta kaikille sinne rannan toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Tämä on loistava elokuva. Ensimmäistä kertaa, kun mä edes kuulin tässä, että tämä on oikeasti hyvä leffa, niin mä olin vähän sillä tavalla aika vastahakonen tätä leffaa kohta ensimmäistä kertaa. Kun mä näin sen, niin mä olin, että onko tämä sinänsä niinkään hyvää sitten. Ja kun leffa loppui, mä katsoin sen toisen kerran perään. Mä oon nähnyt tämän elokuvan, eli siis tämän elokuvan, leki 6 kertaa jo. Mä katsoin sen kertaalleen vuoden aikana noin 2-3 kertaa. Koska se on niin loistavasti tehty. Kertoo siitä, miten Jake Gyllenhaalin hahmolle oikeasti tulee tosi hieno obsessio kuvata tämmöisiä raakoja tekoja, jotta ne pääsee myöskin täydellisyydessään suoraan aamu TV:ssä, jotta hän saisi myöskin vähän elantoa siitä. No okei. Eihän siinä. Hieno elokuva. Ja Jake Gyllenhaal on muutakin yksi hienompi näyttelijä, mitä mä oon pitkä aikaa nyt nähnyt missään elokuvassa. Prisoners on loistava leffa, Enemy on loistava leffa, Zodiac on loistava elokuva. Brokeback Mountain, what can I say? I like the movie. I'm not gay, but I like the movie. Ja muutenkin, niin kuin Jake Gyllenhaal on oikeasti tehnyt hyvää työtä näyttelijänä, vaikka yksi vähän misstep on mun mielestä tämä Bubble Boy. Mun mielestä se on ihan ok, mutta se oli ihan, it was fine. Mutta siis kuitenkin Jake Gyllenhaal on loistava, loistava näyttelijä. No kuitenkin, sen jälkeen kun Nightcrawler nähtiin, niin sen jälkeen sitten tuli tieto, että seuraava elokuva, missä Jake Gyllenhaal ja Dan Gilroy tekee yhteistyötä, on nimeltään Velvet Buzzsaw. Ja kun tämä leffa tulee Netflixiin, niin mä olin siinä mielessä, että this is not gonna be a good one. Koska Netflixiin kun tulee leffoja nykyään, niin they're fine. Paitsi Roma, mistä mä myöskin vastaan myös arvostelun. Mä tein nimittäin taas teille näitä tämmöisiä arvosteluita, mitä mä en tehnytkään näistä tämän viime vuoden elokuvista vielä. Kuitenkin Velvet Buzzsaw trailerin perusteella näytti komealta. Kauhuleffan ja taideelokuvan yhdistelmä. Idealtaan kuulosti hienolta, mutta sitten kun mä noin loppupeleissä rupesin miettimään, että mitkä on oikeasti päälliset mietteet ihmisiltä, kun ne näkee tämän leffan. Joidenkin mielestä tämä on tosi hyvä leffa. Joidenkin mielestä tämä on aika kehno elokuva. Joidenkin mielestä tämä on oikeasti tosi huono. Ja näin Vernuksen arvostelun jo voin sanoa, että melkein samoin linjoilla mennään, mutta ei nyt silleen niin kuin, että two outrageous go in the ways. Tarinalta on kuitenkin, tämä on aika hieno tarina, eli tämmöinen taidekuraattori Murvandel, joku taas olikaan, en muista oikeastaan, mutta Jekyllähän näitä taidekuraattori saa käsinsä yhden avustajansa, eli Josefinan kautta, niin saa tämmöiset taideteokset, jotka tämmöinen mies on valmistellut, ja hän on käyttänyt jossakin niissään hänen omaa vertaan, ja niin hän on sitten pyytänyt niitä asukkaita, jotka sen samassa talossa asui, Josefinan kanssa, että nämä taulut poltettaisiin, mutta kuitenkin Josefinan tulee semmoinen pakko, että heidän oikeastaan pitää viedä taidegalleria myyntiin, katsotaan mitä niistä voisi tulla. Näissä taideteoksissa tulee kyllä jotakin todellisia ihmistappokoneita. Ilman, että mennään niihin kuitenkaan vielä, niin on kuitenkin sanottava, että tämä ei ole ihan semmoinen elokuva, mitä mä olisin voinut kuitenkaan odottaa Jake Gyllenhaalilta ja Dan Gilroylta. Koska kun katsoo kuitenkin Nightcrawlerin, niin se on elokuvana enimmäkseen tämmöinen obsessiivisesta ihmiskulmasta tehty elokuva. Tai näkökulmasta, jossa niin kuin päähenkilömme vaan niin kuin suorastaan innostuu obsession tapaisesti kuvaamaan, pakkomielisen tapaan niin kuin kuvaamaan raakoja, niin kuin kuolemia, murhia ja tämmöisiä, jotta siitä voisi tulla oikeasti tikun täydellistä, jotta se pystyisi myymään aamu-uutisiin, jotta se niin kuin näkyy se raakuus siitä. Ja tämmöistä leffaa, kun voi oikeastaan luonehtia myöskin vähän taksikuskin suuntaan, niin mä en ihan kuitenkaan lähde niinkään nojailemaan siihen, koska taksikuski on tehty jo, ja se on vain ainoastaan yksi ja ainoa taksikuski. Nightcrawler kuitenkaan ei ole minunkaan silmissä kuitenkin mikään taksikuski, se on vaan ihan oma itse omana elokuvansa. Velvet Buzzsaw
on vähän semmoinen leffa, että siitä voisi sanoa jotakin hyvää. Mulla on pari hyvää asiaa, mistä mä voin sitä puhua siihen liittyen, mutta se on elokuvana aika sekava. Alkuun, kun mä tätä, tuli aamuyötä, kun mä yöaikana ensin minun katsoin tämän leffon, mä menin nukkumaan selkeästi ihan niin totaalisesti, koska mä olin aika väsynyt sen päivän jälkeen. Se oli perjantaina, totta kai mä tulin töistä kaskotiin, niin mä olin aika silleen naatti. Aamuyötä, lauantai aamuyötä, 5-6 maissa about, heräsin siinä ja mä ajattelin, että no, jos niitä on tekemistä, niin mä pistän Velvet Basson taustalle pyörimään. Ja mä katsoin leffa ihan niin kuin silleen mielenkiinnolla, että hyvin tämä etenee tästä. Mä tykkään tästä ulkoasusta, tarina vaikuttaa mielenkiintoiselta. Ja sitten kun tuli tämä tauluasia vastaan, niin mä olin siinä vaiheessa, että tämä voisi ehkä toimia. Ja tästä olisi voinut olettaa semmoisenkin version ihan, että tämä olisi voinut kaikki tämä tappohomma. Tässä arvostelussa tulee mild spoilers. Niin ne olisi voinut nämä tapot olla ihan semmoista, niin kuin, että ne olisi voinut jättää ihan loppuun. Siis niin sanotusti tämmöisen Grand Illusion-näyttelyyn. Ja jos mä nyt tosissaan vähän, jos mä ruinasin teille tämän lopun, niin olen pahoillani, mutta siis tästä elokuvasta olisi voinut tehdä paljon hienommankin. Ja ainakin se, mitä mä voin niin kuin hyvyyttäni sanoa tästä leffasta, mikä tekee tämä on ihan ok, on se, että mä tykkäsin aika lailla siitä, miten näitä hahmoja niin kuin näytetään. Eli kaikki on niin kuin aika tämmöisiä niin kuin leuka pystyssä ja oh, it's so good, it's not that perfect, you know, it misses something, ja tälleen näin, I don't know, it's kind of... Se on just semmoista niin kuin taidekriitikon stereotypia, jota oikeasti niin kuin tässä haetaan tämmöisessä niin karikatyyrityylissäkin, niin kuin silleen, oh my god, it's not perfect, it's almost perfect, but I'm not sure why, niin kuin kädet silleen niin kuin heiluu niin kuin tyylinä, ja silmät on niin kuin silleen, oh my god, I don't like that one. Ja sitten se, että niin kuin, mä yllätyin siitä, että mä en osannut tätä aavistaa, että Jake Gyllenhaalin hahmo oli itsessään homo. Se tuli mulle niin kuin silleen ihan puskista. Ja mun mielestä se loi hyvää tämmöistä niin kuin tarinan kautta semmoista niin kuin omaa pohjaa hänen hahmolleen, mikä oikeasti hänen oikea puolensa on. Niin kuin. Ja hänellä oli myöskin suhde tähän Josefina-hahmoa, jota näyttelee Zavi Ashton. Ja mä tykkäsin heidän niin kuin tarinastaan aika puoleen toiseen. Ja tässä on mukana myöskin Coco. Ja tätä mä en muistanut itsekään, koska silloin kun mä näin tämän, Stan Oli-elokuvan, siinä tuli vastaan se, että oli tämä Murrettava Myrtin näytteli Olin vaimoa. Ja tässä kun mä katsoin tätä leffaa sitten, ja mä katsoin, että kuka tätä Cocoa näytteli, ja sitten mä katsoin vasta jälkeen, niin Natalie Dyer Stranger Thingsista. Mä oikeasti viime aikoina, että vittu, tuttu kasvo, mutta mistä tuo on tuttu? Mukana on myöskin John Malkovich, joka näyttelee tämmöisen taidekeräilijän itsessään, tai mä en silleen tarkkaan juota silleen, että ollaan seurannut, mutta kuitenkin hän on mukana, ja hän on aika hyvä, koska John Malkovich on aina hyvä. Mutta kuitenkin aina on mukana myöskin Toni Collette, joka oli mukana Hereditary-leffassa viime vuonna, ja hän on aika hyvä kanssa, ja René Russo on kanssa edelleen tosi hyvä. Mutta se puoli, kun mä koitan tästä kertoa teille jotakin hyvää, jotakin hienoa sanottavaa tästä leffasta, niin Velvet Bassavia kun seuraa, niin mä en oikein tiedä, mitä tästä voisi sanoa. Tästä olisi voinut, kuten mä sanoin tässä Ruin of Thinkissa, mä sanoin teille, että tässä olisi voinut tehdä paljon paremminkin. Ja mä en kuitenkaan sano, että tämä on niin sanotusti huono. Enkä mä mitenkään vihannut tätä leffaa, mutta oli pienoinen pettymys. Koska Dan Gilroy, kun hän teki vahvan hienon työn tämän leffan parissa, ja mulla on vielä oikeasti katsomatta Roman J. Isgera, vai mikä taas olikaan se, Denzel Washington lakimieselokuva, mulla on vielä katsomatta. Niin kuitenkin niin, en mä kuitenkaan sanoa vielä, että bassaa vielä niin sanotusti, niin kuin, kuten mä sanoin, ei huono, eikä mikään niin kuin, että mä vihaisin, mutta pettymys sen takia, koska Dan Gilroyn tyyli tässä leffassa niin kuin oli osittain vähän niin kuin parodia tämmöistä niin kuin
niin kuin ylikulttuurillisesti tehtyä taideelokuvaa. Mutta itse nämä taideteossysteemit oli mun mielestä hienoja. Mä tykkäsin niistä aika paljon. Ja mä en oikeastaan tiedä, mikä niin kuin se... Koska siinä on semmoinen, vähän juonesta sen verran, little spoilers, on se, että joka ikinen taideteos, minkä joku ihminen näkee tässä elokuvassa, niin se herää niin kuin henkiin. Esimerkiksi niin kuin tässä on semmoinen Hobo Man, mikä on niin kuin tämmöinen Pulsarin ja robotien risteytys, semmoinen taideteos, mikä mun mielestä on aika hienosti tehty luomus. Mä en tosissaan kuitenkaan tiedä, miten se on toteutettu, oliko se käytetty kuinka paljon tietokoneetta, vai oliko se niin kuin aika paljon niin kuin praktikoinen efekti. Sitten tässä oli pari semmoista taulua, mikä oikeasti niin kuin oli aika kriipeä oikeasti. Ja, mutta tässä ei ole sinänsä niin kuin semmoista niin kuin systeemiä, vaan niin kuin, tämä on aika paljon kuin semmoinen, niin kuin, semmoinen, että se rakentaa sitä kauhua. Mutta mun mielestä, niin kun lukee tämän nimen Velvet Buzzsaw, ja näkee julisteita, promojulisteita, mistä taakse voisi kertoa, niin joku oikeasti olettaa, että tämä olisi oikeasti kaukoleffa, ja siihen suuntaan se oikeastaan menee. Mikä mun mielestä on aika tyhmä ratkaisu, koska tämä olisi voinut olla enemmän semmoinen niin kuin yllätyksellinenkin juttu, että niin kuin, jos mä niin kuin itse muokkaisin tarinan toiseen suuntaan, niin tämä olisi voinut vaikka sillä alkaa, että ne löytää ne taulut, mutta ne ei tiedä mitään niistä, ja vasta sitten vaikka niin kuin... Joku vaikka niin kuin jostain kauempaa saisi tietää, että ne käyttää niitä tauluja. Ja se on semmoinen niin varoittava esimerkki. Ja leffan lopussa, kun ei kukaan näistä päähenkilöistä uskoisi, että ne olisivat tappavia teoksia niin kuin taiteellisesti, niin yhtäkkiä niin kuin leffan lopussa olisi semmoinen kohtas ollut, jossa niin kuin nämä kaikki taideteokset herää niin kuin tavallaan henkiin, sen galleria ensin yhteydessä ja kaikki nämä vieraat kuolisivat. En tiedä, mikä takia mä tämmöisen idän heitin, mutta mä oon aika katsonut tätä Black Mirror-sarjaa, niin siinähän periaatteessa semmoisen hienoja kääntöä aina lopussa. Niin tässä leffossa mulla on semmoinenkin loppu. Mä en kuitenkaan kertoa, mikä leffan loppu oli, mutta mä voin sanoa kuitenkin ne, että ne tapot siinä niissä kohtauksissa, mitä tapahtuu tässä leffassa, niin mun mielestä on aika kekseliä. Että etenkin tämä pallo-niminen taidetta olisi mun mielestä aika kiehtova osio. Mutta mun mielestä se viimeinen taulu, mikä niinku tavallaan jää niinku viimeiseksi taulu, mun mielestä se oli hienosti luotu idea. Ja vaikka sen leffan lopussa mä tajusin sen tietyn yhtymän kuvaussysteemiin siinä, että tämä menee tähän suuntaan, tähän suuntaan. Sitten kun tapahtui se juttu, mä sanoin, että okei, okay, tämä voisi oikeasti käydä good. Ja silleen. Mutta mä en kuitenkaan pidä tätä leffaa niin sanotusti mitenkään ihmeellisenä. Tämä oli niinku semmoinen pettymys. Ja just sekin, että niinku idea siitä, että taideteokset tappaa ihmisiä, niin mun mielestä niinku on jo itsessään niinku, semmoinen, mitä olisi voinut varmaan ehkä käyttää 90-80-luvun aikana mahdollisesti. Mutta se, että miten paljon sitä niinku kasvatetaan, sitä pohjustaa, että mistä kaikki on lähtenyt alkuunsa, oli mun mielestä niinku hieno niinku tämmöinen idea. Ja itse Gilroyhan sai tämän idean taidenäyttelyssä, että mitä jos oikeasti taideteokset herääkin henkeen ja tappaisi niin kuin ihmisiä, mutta se, että se on se taiteilijan sielu, mikä siellä sitten on, joka niin kuin on sanonut, että tämä oikeasti on minun teokseni, niin kukaan ei saa sen koskea, ja sitten ne, kun se näkee ja arvostelee sitä, niin sitten sen takia se arvostelu sitten niin kuin tavallaan niin kuin tulee päälle ja tappaa sut sitten. Niin se kuulosti hienolta idealta, mutta niin kuin... Tästä olisi voinut tehdä semmoisen niin kuin toisenlaisemmankin konseptinen kaikkineen. Että niin kuin tämä ei kuitenkaan ollut siellä niin kuin mulle mikään pettymys niin kuin pahimmiltaan. Mutta tämä oli pettymys siinä mielessä, koska mä odotin tätä leffata paljon, koska trailerin perusteella se näytti niin kuin tosi hienolta tämän vuoden elokuvaksi. Mutta loppupeleissä mä sain semmoisen kuvan, niin kuin, että tämä oli ihan hyvä. Mutta se karkasi siinä viimeisillä ajoilla, kun se pääsi semmoisen hyvään ytimeen itsensä. Ja kuitenkin sanoin, että Jake Gyllenhaal oli omassa roolissaan hyvä, Ross oli hyvä, sitten totta kai Toni Collette oli myös hyvä, Natalie Dyer oli myös ihan ok, vaikka hän oli kuitenkin pieni rooli, John Malkovich oli loistava tässä elokuvassa, mutta mä niin kuin olin pettynyt siinä mielessä, koska Netflix-elokuvan systeeminen on oikeasti tällä hetkellä räjähtänyt ihan totaalisesti käsistä. Tällä hetkellä Romaa kilpailee myös Oscarissa. Myös mukaan lukee parhaan elokuvan ja parhaan ulkomaalaisen Oscarin elokuvan saannista. Niin, niin on tämä niin vähän harmillista, niin kuin, että kun Velvet Buzzsaw olisi voinut kyllä olettaa, että olisi ollut paljon laadukkaampi. Mutta kun sä katot Netflixin leffan,
Ja alkuperäinen niin teatterilokuvan versio, niin kuvaustyyliäkin, tämä oikeasti tämä Velvet Buzzsaw näytti halvalta leffalta. Ja mä olinkin siinä vaiheessa, että oh my god, this is so lame. Mutta niin kuin, ei mitään pois kuitenkaan Dan Gilroyta sekä Jake Gyllenhaalta, kun kummatkin ovat tehneet hienon leffan yhdessä ja se oli tämä. Mutta onko Velvet Buzzsaw kuitenkaan loppupeleissä niin hyvä leffa? Ei, joo tai ei. En sano sille juutanko jaata, mutta oli tämä kuitenkin mulle semmoinen aika niinku tyhjentävä pettymys. Et niin kuin odotin paljon, tykkäsin jollakin tavalla tästä, mutta ei tämä niinku mitenkään auennut mulle niinku mitenkään niinku parhaana, mitä tänä vuonna olisin nähnytkään. Traileri taas vähän niinku vaan suoraan sanottuna vaihetteli ja niin edespäin. Mutta ei mulla sen kummoisempia. Loppuarvo on 5.70. Ihan ok leffa, mutta ei mikään semmoinen, että voisi katsoa silleen, I'm gonna like this movie. Tämä on, vaan niin kun, tämä on hyvin tehty, mutta se, että kun tämä kääntyy siihen kauleffan suuntaan, niin ei oikein ollut mun mielestä mikään hyvä ratkaisu. Taas mulla on jotakin muutakin, mutta no, who knows. Ei mulla sen kummoisempia. Käykää tsekkaamassa, täältä löytyy Netflixin kautta. Eli katsellaan taas. Moi.